tiedettä. Ja faktoja, kiitos. Tervetuloa Tiedetuuttiin. Tänään ihmettelemme käytettyä ydinpolttoainetta, uraanisauvanippuja. Mihin ne menevät käytön jälkeen ja miksi suomalaiset kuvaavat niitä? Sinä kuvaat käytettyjä uraanisauvanippuja, mutta miksi? Jotta voitaisiin varmistua siitä, että siellä polttoainenipussa on kaikki mitä pitääkin. Ydinmateriaalivalvonnan kannalta on tosi tärkeää tietää, että sieltä nipusta ei puutu sauvoja tai ettei kukaan ole käpälöinyt sitä vaikka hämäräperäisissä tarkoituksissa sitä nippua. Ettei kukaan ole varastanut mitään. No just niin. Miten säteileviä sauvoja voi kuvata? Meillä on käytössä tätä varten tällainen oma mittalaite. Kansainvälinen atomienergiajärjestö IAEA on kehittänyt tällaisen Beget-tomografialaitteen, jolla voidaan kuvata kaikenlaista dataa siitä käytetystä polttoaineesta. Mutta sitä dataa pitää sitten osata myös tulkita oikein. Ja sinä osaat tulkita sitä. Kyllä, kyllä osaan. Helsingin yliopiston matemaatikot ja Säteilyturvakeskus on yhdessä kehittäneet sellaisen algoritmin, jolla voidaan muodostaa tällaisia tarkkoja poikkileikkauskuvia siitä polttoaineesta. Ja näissä poikkileikkauskuvissa näkyy sitten yksittäiset sauvat siellä nipun sisällä. Säteilevät uraanisauvat näkyy kirkkaampina siinä kuvassa ja sitten taas vesikanavat ja puuttuvat sauvat näkyy tummempina aukkoina. Me lasketaan tämä meidän munkkirinkilän muotoinen mittalaite käytetyn ydinpolttoaineen välivaraston vesialtaan pohjalle. Sitten me lasketaan sinne polttoaineen nippu keskelle ja tämä meidän mittalaite pyörähtää sen nipun ympäri ja kerää sen nipun gammasäteilyä ympäriltä joka suunnasta. Sitten me voidaan modernin inversiolaskennan keinoin muodostaa tästä datasta semmoinen tarkka viipalekuva, poikkileikkauskuva siitä polttoaineesta. Ja tästä kuvasta sitten nähdään yksittäiset polttoainesauvat ja nipun sisällä. Oletko jo päässyt kuvaamaan oikeita käytettyjä uraanisauvoja? Joo, useinkin. Me tehdään noin kerran vuodessa meidän kansainvälisten kollegoiden kanssa Loviisassa ja Olkiluodossa mittauksia. Liittyykö tämä käytettyjä uraanisauvojen kuvaaminen onkaloon siihen ydinjätteen loppusijoituspaikkaan? Joo, kyllä liittyy. Sitten kun käytetty ydinpolttoaine on haudattu kallioperään, niin sen luokse ei enää päästä. Joten meidän on varmistuttava ennen loppusijoitusta, että meillä on kaikki tarvittava tieto, mahdollisimman tarkka dokumentaatio ja luotettava dokumentaatio siitä polttoaineesta. Sitten tulevat sukupolvet voi meidän tietojen perusteella varmistua siitä, että mitä siellä kallioperässä on, koska he eivät enää voi itse mennä sitä mittaamaan. Eli siis vaikka 5000 vuoden kuluttua joku lukee sinun tekemää dokumentaatiota? Kyllä. Tai oikeastaan 100 000 vuoden päästä pitäisi tieto vielä olla. Onko se vähän niin kuin sellainen ydinsauva-agentti, niin kuin, että näitä ei varasteta? Joo, kyllä. Mä tuun aina paikalle ja katson, että jahas. Sauvat tallessa. Niin.